Olipas pitkä puhe. Onneksi olen varannut istumapaikan. Onkos herra Castrellilla sinä nyt mitään tähdellisempää tekemistä? Ei. Voisitteko pitää salkkua? Se passaa tämä justiin tämä nostampi, joka herättää. Olen siis luennoitsija dosentti Kalervo Kaipainen Paljakan kesäyliopistosta elämystieteiden laitokselta. Muutkin tieteet kyllä ovat hallussa. Jotkut kutsuvat dosentti Kaipaiseksi, en ymmärrä miksi. Mutta ivaa ja pilkkaa nämä hartiat ovat aina kestäneet. Onpas täällä hiljasta? No eipä. Onko kuvataidepiiri aina näin vakavaa? On. Jos joku nyt luulee, että tämä on joku vappupila, niin erehtyy ja raskaasti. Pikemminkin tuon tähän näyttelyn läsnäolollani ja olemuksellani antiikin ajan veistoksellisuutta. Sitä on hyvä jokaisessa näyttelyssä hipunen olla, varsinkin avajaisissa. Ihan David. Kuvataiteilija Ailona Rytkösen pyynnöstä ja kuraattori Reijo Ahosen agendoimana, joka on koulukuraattori, perehdytän läsnäolijat Ailona Rytkösen näyttelyn syvimpään olemukseen ja sielun maisemaan. Eli Landscape of the Soul. Huomatkaa, luennoitsija on kansainvälinen ote, mutta eipä sitä muutoin dosentiksi pääsisikään. Perehdytys ei ole pitkä, koska mottonani on aina ollut parempi hetken hekumma kuin iankaikkinen kliimaksi. Omassa presentaatiossani en ota kantaa Ailona Rytkösen töiden ekspressionistisen ja impressionistisen otteen väliseen problematiikkaan. Jätän myös rauhaan realistisen ja symbolistisen näkökulman, vaikkakin niiden kautta voi avautua katsojan interpretaatio Ailona Rytkösen siveltimen horisontaalisessa, diagonaalisessa ja vertikaalisessa liikkeessä. Mikä tietty luo teoksiin dynaamisuutta ja värien hallitsemaa monokromaattisuutta. No niin, mitä sanotte? Viimeisimmätkin epäilijät hiljenivät, jotka mahdollisesti kyseenalaistivat allekirjoittaneen kompetenssit kuvataiteisiin. Samat vanhat lasit ei näe eteen eikä taakse. Laseilla enempi stylaava vaikutus. Omassa osuudessani otan lähempään tarkasteluun Ailona Rytkösen muutaman työn. Ensimmäisenä suunnistan tuonne päin. Tässä piirustuksessa, mikä on muuten mennyt selvästi pilalle, ohikiitävä naisluistelija. Huomatkaa, että hallitsen myös säätieteilijöiden, eli metronomin kädenliikkeet. Naismalli kiitää liian nopeasti, ettei taiteilija ole häntä ehtinyt vangitsemaan paperilla.
Ja niin nainen on mennyt, kuten huomaatte, toisesta reunasta ulos. Syynä voi myös olla se, että paperi on yksinkertaisesti tältä puolelta liian pieni, eikä ole mahtunut kuvaan. Jos taiteilijat ylipäätään käyttäisivät tarpeeksi isoja papereita, olisi mahdollisesti Jämsänkosken paperikone 5 alasajo voitu välttää. Peräänkuulutan taiteilijoiden yhteiskuntavastuuta. Seuraavaksi kiinnämme naisluistelijan pariin. Kuinka se saatte huolta? Jotenkin sopii. Kästreillä annettiin nimenomaan tehtäväksi siitä huolta. Siellä on arvotavaraa. Tämän naisluistelijan olisin toivonut näkeväni lyhyemmässä hameessa ja toiseksi Vilman piruettiasennossa. Vilmanin piruetissa luistelija vie toisen jalkansa luistimen terästä vetäen pään yli. Luentoa elävöittääkseni näytän täydellisen Vilman piruettiasennon. Jos Castreen voisi pitää. Eikä menty kauas. Eikä täydellinen Vilman piruettiasento tällä kertaa ilman luistimia, koska en halua vahingoittaa lattiapintaa. Saisinko paperi? Akuutista lihasjännityksestä johtuen liike jäi hieman vajaaksi. Missäs täällä on ne vauvat? Seuraavaksi sinne. Vauvat löytyvät siis täältä pyyhkien takaa. Tästä työstä, jos satutte näkemään, voin vain todeta, että olen tehnyt siitä tutkintapyynnön Jämsän poliisille. Pyöriikö siis edessä täytettävässä pesukoneessa nukke vai aito vauva? Pesukoneiden käyttöohjeessa nimenomaan sanotaan, että ennen ohjelman käynnistämistä tulee tarkistaa, ettei koneessa ole pieniä lapsia tai kotieläimiä. Ja sitten tulemme tänne. Sielläpä tuulee. Tässä edessämme roikkuu malliesimerkki niin sanotusta tusinataiteesta. Tusinataiteesta 12 erillistä työtä muodostavat ehyen korioosin. Tosin olisin nämä pyykit voinut kotonakin kuivattaa. Tässä yhteydessä voin kertoa, että kannatan lämpimästi niin sanottua prosenttiperiaatetta. Onko tuttu? Missä siis taiteilijat luovuttavat prosentin töistään julkisiin rakennuksiin. Näin päästään eroon sellaista töistä, mitkä eivät mihinkään muualle kelpaa. Ei se ollutkaan totta. No niin, hyvä, että tuli esiin. Lyhyenä yhteenvetona 3 sanalla, jos luonnehdin Ailona Rytkösen
näyttelyä ja taidetta, josta 2 on yhdyssanaa. Sanat ovat kuvataidetta lähes värisokeilla. Nyt se seuraakin pieni huomion osoitus. Kästreen. Saisinko salkkuun? Mä nyt käskyin tähän. Minähän sanoin, että on arvotavaraa. Ei siellä ainakaan pullaa. Ei kun hölsky. Minulla on ilo ja kunnia, koska sanoin, että kuvataidetta lähes värisokeille. Näin Ailona Rytkönen on poistamassa omalta osaltaan eriarvoisuutta maailmasta. Koska värisokeat voivat aistia lähes saman kuin värejä näkevät. Tämän johdosta minulla on ilo ja kunnia luovuttaa Suomen värisokeiden liiton korkein kunniamerkki, jos rouva pitää salkkua, Ailona Rytköselle. Musta merkki valkealla nauhalla. Se näkyy niin kauniisti tuossa mustassa hameessa. No niin. Menikö se väärinpäin? Ailona Rytkönen voi sen itse kääntää. Tämä on tosi tärkeä ja ensimmäinen mitali, mitä mulla on. Täytyy myöntää, että ei noita mitalleja monille ole annettu. Loppuun haluan todeta, että kaikki kuvataidepiirejä hämmentäviin kysymyksiin ja kaikkiin muihinkin kysymyksiin olen löytänyt vastauksen Veikko Lavin laulun sanoen mukainen. Ota löysin rantein. Älä jännitä. Kiitos ja näkemiin.